puolustusvoimien edustajat, hyvät naiset ja hyvät herrat. Olette lämpimästi tervetulleita kaatuneiden muistopäivän seppelenlaskutilaisuuteen tänne Jyväskylän sankarihautuusmaalle ja samalla muistamaan heitä, joiden kohtalona oli antaa henkensä tämän maan vapauden ja itsenäisyyden puolesta. Itsenäisyytemme ja vapautemme lunastettiin yli 70 vuotta sitten hyvin kalliilla uhreilla. Isoisämme, isämme ja kunnioitetut sotiemme veteraanit estivät rinta rinnan taistelen maamme miehittämisen. Hinta oli kuitenkin armoton, sillä tässäkin ympärillämme lepää yli 400 viime sotiemme sankarivainajaa. Ilman heitä ja teitä, kunnia-arvoiset sotiemme veteraanit, me emme eläisi itsenäisessä Suomessa. Kymmenet tuhannet suomalaiset äidit, isät, vaimot ja lapset menettivät viime sodissamme rakkaimpansa. Isän, pojan tai veljen kaatuminen kosketti tuolloin lähes kaikkia perheitä. Tämän tilaisuuden järjestelystä vastaa Jyväskylän reserviupseerit ry yhdessä viranomaisten ja muiden maanpuolustusjärjestöjen kanssa. Olen reservin kapteeni Pekka Ruuskanen ja toimin tämän tilaisuuden johtajana. Apunani ja Suomen lipun lippujen upseerina toimivat reservin kapteeni Janne Jukarainen ja reservin luutnantti Kimmo Kasurinen. Suomen lippua kantaa reservin ylikersantti Harri Lahtinen. Kunniavartiossa sankaripatsaan ympärillä ovat reservin yliluutnantti Panu Ikävalko ja reservin yliluutnantti Henri Saari. Tilaisuuden kulku on seuraava. Suomen lipun vastaanottamisen jälkeen ilmavoimien trumpetisti esittää alkuhymnin, jonka jälkeen tilaisuuden juhlapuheen pitää toimitusjohtaja everstiluutnantti EVP Jukka Kentala kehittämisyhtiö Keunik Oy:stä. Juhlapuheen jälkeen tapahtuu seppeleiden lasku seuraavassa järjestyksessä. Ensimmäisenä veteraanijärjestöt, seuraavana puolustusvoimat, jonka jälkeen Jyväskylän kaupungin ja seurakuntien seppeleet sekä samalla seppelpartioiden lähettäminen Karjalaan jääneiden ja vakaumuksensa puolesta kaatuneiden muistomerkeille. Lopuksi muiden järjestöjen seppeleet. Seppeleen laskun jälkeen Jyväskylän sotaveteraanikuoro avustajana Harmaat herrat ja johtajanaan Timo Laakso esittää kappaleet Oi kallis Suomen maa ja Suomalainen rukous. Kuoroesityksien jälkeen seuraa hartauspuhe, jonka pitää kappalainen Raimo Laine Jyväskylän seurakunnasta. Sen yhteydessä osallistumme kaikki virteen 170 sen ensimmäiseen ja neljänteen säkeistöön. Piirin jälkeen Suomen lippu poistuu ja tilaisuus päättyy. Suomen lippu saapuu. Huomio! Puhe, toimitusjohtaja everstiluutnantti EVP Jukka Kentala. Kallistu hiljaa yli hautakummun, jossa levon veljemme saivat kaatuneet. Vaiena vaiheltas ääni sotarumun, lievennet tuskia. Kuivaa kyyneleet. Isä, mäntysi kasvavat rannalla yhä. Yhä on leikkikiveni veden partaalla. Yksi purje vain lahdelta puuttuu. Sinä kuljet nyt merta, jota minä en tunne. Olet vierelläni silti, kun astelen rantatietä yksin. Kanssasi yhtä jalkaa pitkin askelin saavat juosta, jos aikovat saavuttaa. Kiitos tästä kaikesta. Syvä kunnioitus kaikille elämänsä
isänmaansa eteen antaneille. Suuri kunnia sotiemme veteraaneille ja Lotille ja koko sille sukupolvelle, joka sotamme on kokeneet. Pikkulotat, sotilaspojat, sotalapset, sotaorvot, tuhannet ja tuhannet rintamalla työskennelleet naiset ja miehet, ja sekä ne kymmenet tuhannet kotirintaman urhoolliset ihmiset, naiset, miehet, tytöt ja pojat. Rakkaat isänmaan ystävät täällä tänään, naiset ja miehet, me saamme viettää kaatuneiden muistopäivää kokoontumalla tänne sankarihaudalle yhteen. Päivä on vietetty talvisodan päättymisen jälkeen toukokuun kolmantena sunnuntaina. Näin Mannerheim aikanaan päiväkäskyssään keväällä 40 päätti ja totesi, että päivää vietetään nyt päättyneessä sodassa kaatuneiden sankarivainajien sekä myös kaikkien murroskautena vuonna 1918 molemmin puolin vakaumuksensa puolesta henkensä uhranneitten yhteisenä uskonnollisena muistopäivänä. Sotatoimissamme on itsenäisen maamme historiassa kaatunut yli 100 000 ihmistä. Viime sodissamme yli 90 000 ja vapaussodassa noin 14 000 ihmistä. Vapautemme raskas hinta. Tässä meidän ajassamme, joskus ainakin siltä tuntuu, korostuu itsekkyyden eri muotoja. Joskus tuntuu, että ajattelemme vain oman mielipiteemme tai asian olevan oikean. Halu ymmärtää ja kuunnella toista oikein on vähän alakynnessä. Pinnalla tuntuu vallitsevan halu tarkoituksellisesti ymmärtää väärin. Nyt juuri tänään, kun syytämme toisiamme itsekkyydestä, oman edun tavoittelemisesta ja kaikesta mahdollisesta, toivon, hyvä juhlayleisö, että kehottaisitte ihmisiä pysähtymään juuri niin kuin me nyt olemme tänne pysähtyneet ja viivähtämään lukuisten sankarihautausmaittemme hiljaisten muistoristien ja muistolaattojen äärelle. Ne kertovat, mitä velvollisuuden täyttäminen äärimmillään merkitsee. Se on oman henkensä antamista läheistensä puolesta. Se on välittämistä. Välittämisestä lähimmäisestä ja tästä upeasta maasta. Tuolla takana muurissa Emil Mäkinen, 20 vuotta, Yrjö Tuomikoski, 14 vuotta, Kasperi Kunelius, 18 vuotta, Viljo Luoma, 18 vuotta. Mitä me heistä tiedämme? Muistolaatan perusteella tiedämme, että he kaikki kaatuivat 3. päivä huhtikuuta 1918 Tampereen. Tässä kummun äärellä, aivan tuossa vieressäni, Arvi Rantanen, 20 vuotta, Toivo Mäkinen, 19 vuotta, Pirjo Öhman, 20 vuotta, Lauri Koski, 33 vuotta, Arvo Veijonen, 40 vuotta. Muistolaatan perusteella me tiedämme heistä kaikki sen, että he ovat kaatuneet talvisodan aikana. Emil, Yrjö, Kasperi, Viljo, Arvi, Toivo, Pirjo, Lauri, Arvo. Ajatelkaa, miten paljosta me emme heidän kohdaltaan tiedä mitään. Mitä he odottivat elämältään? Millaisia unelmia heillä oli? Oliko heillä katsottuna jo elämänkumppani? Oliko kihlat jo vaihdettu? Entäpä missä he oikein asuivat? Olivatko he kaikki voineet käydä koulua? Kysymyksiä, mihin me emme oikein vastauksia välttämättä löydä. Ja taas toisaalta sellaisiakin kysymyksiä on paljon, mihin he itse eivät koskaan vastausta ehtineet saamaan.
matka kohti unelmaa keskeytyi. Entä mitä heistä jäi jäljelle? Millaisia muistoja heidän läheisilleen jäi? Millaista surua heidän kaatumisensa aiheutti? Äidit, isät, kihlatut ystävät, lapset. Mitä heille tapahtui, kun läheisen ihmisen poismenosta tieto saapui? Täällä joukossamme, kenties juuri siinä vieressäsi, on varmasti lukuisa määrä ihmisiä, jotka ovat tuon kaltaista elämässään kokenut. Kaatuneiden muistopäivä. Tämä päivä, tässä ja nyt, tämä yhteinen hetkemme on tarkoitettu juuri meille. Meille, jotka saamme elää ja hengittää tässä vapaassa maassa. Meidän hetkemme ajatella, koettaa tuntea, muistaa ja vaalia. Meidän hetkemme kunnioittaa edeltäjiemme uhrauksia. Meidän hetkemme arvostaa tätä kaikkea. Kaikkea sitä, mitä me olemme. Kaikkea sitä, mitä meillä on. Tällaisella paikalla on mahdollisuus ymmärtää enemmän. Ymmärtää uhrauksien määrää entistäkin paremmin. Ja minä itse uskon, että mitä paremmin ymmärrämme meidän eteen tehdyn työn, sitä paremmin osaamme sitä kaikkia arvostaa ja sitä valmiimpia me olemme tekemään töitä tulevia sukupolvia varten. Emme ole perinneet maatamme vanhemmiltamme, olemme lainanneet sen lapsiltamme. Neljän sodan ja neljän rauhan kautta Suomi on vakiinnuttanut asemansa itsenäisenä, omista asioistaan huolehtivana ja yli kaikkeen maataan rakastavana kansakuntana. Suomi tunnetaan maana, joka ei koskaan anna periksi ja joka ei lannistu ylivoimaisilta tuntuvien vaikeuksienkaan edessä. Veteraanisukupolvi on rakentanut meille tämän maan työllä ja taistelulla. Heidän sukupolvensa sydämen viisaus on sellaista, jota meidän on kuunneltava. Kuunneltava sitä heidän sanomana, mutta kuunneltava sitä myös heidän tekojensa kautta. Täällä Jyväskylän sankarihautausmaalla, niin kuin kaikilla muillakin vastaavilla paikoilla maassamme, on opittavassa myös yksi elämän perusasioista. Me emme ole yksin mitään. Vain yhdessä voimme olla jotain enemmän kuin osiemme summa. Tässäkin paikalla mullassa lepäävät työmies, torppari, insinööri, lakimies, kaikki samanarvoisina. He olivat yhdessä jotain sellaista, joka pysäytti suuren vyöryn ja säilyttivät meille kaiken. Katsokaa ympärillenne, katsokaa lähimmäistänne, katsokaa sitoutuneita reserviläisiä. Tässä me olemme kaikki. Tässä me olemme yhdessä, niin kuin pitääkin. Tällä tavalla me pärjäämme jatkossakin. Olemalla yhdessä, pitämällä yhtä, olemalla valmiita tekemään töitä tämän isänmaamme eteen yhdessä. Meillä nykypolvella on kunniavelka. Kunniavelka, jota me emme saa lyhentää koskaan. Meidän kunniatehtävämme on maksaa sitä joka päivä. Me maksamme sitä parhaiten tekemällä työtä meidän jälkeläistemme eteen, niin kuin meidänkin eteen on tehty. Walt Disneyn piirretyssä elokuvassa Mulan Kiinan keisari toteaa viholliselleen, vaikka tuuli ulvoo, vuori ei sitä kumarra. Minä uskon tulevaisuutemme kuin vuoreen. Sitä eivät tuulet heilauta, koska vuori on luja. Suomi ja suomalaiset, tämä on luja maa ja luja kansa. Tämä on hieno maa. Riittää, että katsoo ja näkee. Minä näen elämässäni yrittäviä ihmisiä.
Minä näen fantastisen nuorisomme. Minä näen huolehtivia vanhempia, jotka perheensä kanssa kävelevät kauniissa säässä. Pienin ehkä kantoliinassa, isoimmat rattaissa tai kirmaamassa ympärinsä. Äitien ja isien rakastavat katseet. Minä näen lähihoitajan kaupassa tukemassa kehitysvammaista. Minä näen mummon jätskillä lapsen lapsensa kanssa. Minä näen ihmisten välittävän toisista. Toivon sydämestäni, että jaksaisitte katsoa ympärillenne sellaisilla silmillä, jotka huomaavat kauneuden. Auringon puolelta katsottuna kaikki näyttää valoisammalta. Kun uskomme hyvään, riittää meillä voimia myös puuttua ja korjata vääräyksiä paremmin. Tätä maata puolustetaan joka päivä, ja sen me teemme kaikki yhdessä. Kukaan ei ole siitä vastuusta ulkopuolinen. Uskaltakaa kantaa ja ottaa vastuuta. Meitä jokaista tarvitaan. Opeta meille, miten lyhyt on elämämme, että saisimme viisaan sydämen. Kiitos. Seuraavana Seppelten lasku, veteraanijärjestöt, puolustusvoimat, kaupunki ja seurakunnat sekä muut järjestöt.
Hartauspuhe, kappalainen Raimo Laine, Jyväskylän seurakunta, jonka jälkeen 570 ensimmäinen ja neljäs säkeistö. Sotiemme veteraanit, hyvät kaatuneitten omaiset, hyvä juhlakansa. Olemme kokoontuneet muistelemaan niitä, jotka kansamme traagisissa vaiheissa menettivät henkensä. Monenlaista kipeää muistoa on jäänyt kansamme yhteiseen ja myös yksityiseen muistoon. Aku Louhimiehen ohjaama Tuntemattoman sotilaan uusi versio jatkosodasta on tuonut sota-ajan elävänä keskuuteemme. Emme voi kuin sydämestämme toivoa, ettei vastaavaa tarvitsisi enää koskaan kokea. Nyt 100 vuotta sisällissodan päättymisen jälkeen on paikallaan tässä kaatuneiden muistopäivän puheessa nostaa esiin myös tuo Mannerheimin päiväkäsky, jonka tässä eversti luutnantti Kentala jo lukikin. Toukokuun 3. sunnuntaita vietetään. Niin kuin hän sanoi, nyt päättyneessä sodassa kaatuneiden sankarivainajien sekä myös kaikkien murroskautena vuonna 1918 molemmin puolin vakaumuksensa puolesta henkensä uhranneiden yhteisenä uskonnollisena
muistopäivänä. Sodissamme kaatuneiden sankarivainajien ja rauhan turvaustehtävissä kaatuneiden vainajien lisäksi vietämme siis tätä päivää vuonna 1918 molemmin puolin vakaumuksensa puolesta menehtyneiden muistopäivänä. Näin jälkikäteen muutaman sukupolven päästä on vaikeaa, jopa aivan mahdotonta kuvitella sitä aikaa, kun veljemme ja sisaremme päätyivät tappamaan toisiaan. Näistä tapahtumista on pitkälti vaiettu, ja ehkäpä juuri siksi, että se on ollut liian hirvittävää jälkipolvien kuultavaksi. 24 vuotta sitten ihmettelimme Ruandassa tapahtunutta kansanmurhaa. Kuinka kristityssä maassa voi toinen heimo alkaa systemaattisesti tappaa toisen heimon jäseniä ja myös niitä omiaan, jotka eivät halua lähteä tappamiseen mukaan? Eihän sitä ymmärrä. Ei siis ihme, ettei näistä ole meilläkään paljon puheltu. On ehkä ajateltu, että aika parantaa haavat, tai että kun niistä vaietaan, niin niitä ei enää ole. Varmasti tuttu on myös sanonta, että turha niitä on kaivella, ei niitä saa tekemättömäksi. Ja varmasti osaltaan näin myöskin on. Totuus kuitenkin vapauttaa. Syyllisyys, katkeruus ja viha ovat todellisia tunteita, joista ei oikein pääse eroon, jos ei niitä käsittele. On osattava pyytää anteeksi, on ennen kaikkea annettava anteeksi, sillä anteeksi antamus parantaa. On myös osattava rakastaa asettumalla toisen tilanteeseen. On myös otettava opiksi. Kuka sitten voi poistaa syyllisyyden ja katkaista katkeruuden ja koston kierteen? Sen, minkä ihminen on aloittanut, pystyy hän myös lopettamaan, on Martti Ahtisaaren viisas lausahdus. Ei ole olemassa mahdotonta umpisolmua ihmisten ja kansojen välillä. Tarvitaan vain nöyryyttä ja halua etsiä yhteistä tietä. On etsittävä yhteistä elämää, jossa kaikilla on hyvä olla. Aiemmin tätä päivää kutsuttiin myös sankarivainajien ja yksimielisyyden päiväksi. Emme tule koskaan olemaan yhtä mieltä aivan kaikesta, mutta on olemassa perusasioita, joista emme voi tinkiä silloin, kun elämme yhteisessä maailmassamme. Ja näitä perusarvoja ovat jokaisen ihmisen loukkaamaton ihmisarvo. Vilpitön pyrkimys rauhaan ja sovintoon kaikissa tilanteissa. Oikeudenmukaisuuden vaatimus. Oikeusvaltion perusteiden kunnioittaminen. Sitä siten, että jokaiselle ihmiselle taataan lain edessä yhtäläinen kohtelu. Demokratia on meille itsestään selvää. Ihmisoikeuksien kunnioittaminen kuuluu myös näihin arvoihin. Jokaisella ihmisellä täytyy olla kaikki ihmisoikeudet. Keskinäinen solidaarisuus on myös se, mitä me tarvitsemme, josta me emme voi luovuttaa. Ja pyrkimys siihen, että olomme ovat täällä vakaat.
Jos nämä asiat jotenkin joutuvat ristiriitaan, on hyvä muistaa Jeesuksen sana. Niin kuin te tahdotte ihmisten teille tekevän, tehkää te samoin heille. Tai teille on opetettu rakasta lähimmäistäsi ja vihaa vihamiestäsi, mutta minä sanon teille, rakastakaa vihamiehienne ja rukoilkaa vainoijienne puolesta, jotta olisitte taivaallisen isänne lapsia. Hän antaa aurinkonsa nousta niin hyville kuin pahoille ja lähettää sateen niin hurskaille kuin jumalattomille. Jos te rakastatte niitä, jotka rakastavat teitä, minkä palkan te siitä ansaitsette? Eivätkö publikaanitkin tee niin? Jos te tervehditte vain ystäviänne, mitä erinomaista siinä on? Eivätkö pakanatkin tee niin? Olkaa siis täydellisiä, niin kuin teidän taivaallinen isänne on täydellinen. Tämän tekstin äärellä piispa Jari Jolkkonen kyselee, eikö Jeesuksen tarkoitus ole juuri sanoa, ainoa tie katkaista katkeruuden kierre on se, että jokainen meistä haastaa itsensä muutokseen. Ainoa tie kestävään rauhaan on se, että jokainen meistä pyrkii näkemään toisen ihmisen arvokkaana ja pyhänä, Jumalan luomana ihmisenä. Ainoa tie sovintoon on se, että jokainen pyrkii rakentamaan sovintoa ja elämään sovinnossa kaikkien kanssa. Niiden, jotka ovat lähellä ja niiden, jotka ovat kaukana. Näihin piispan sanoihin on helppo yhtyä. Ei ole muuta tietä kuin alkaa nähdä maailmaa Jumalan silmin, rakkauden silmin. Jokainen ihminen on veljeni ja sisareni. Me kuulumme yhteen. Ei enää raja-aitoja ihmisten ja kansojen välillä. Siitähän myös tämä helluntaipäivä meitä muistuttaa. Ihmiset alkoivat ymmärtää vierasta puhetta. He kuulivat apostolien puhuvan kukin omalla kielellään Jumalan suurista teoista. Rukoilkaa. Herra, meidän Jumalamme, sinä olet lähettänyt pyhän hengen, Herran ja eläväksi tekijän, joka avaa kansoille, kaikille kansoille tien luoksesi ja johdattaa meidät pyhien yhteyteen. Uudista meidät pyhän hengen runsailla lahjoilla. Yhdistä koko ihmiskunta ylistämään sinua ja sinun suuria tekojasi. Kuule meitä Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta, joka sinun ja pyhän hengen kanssa elää ja hallitsee aina ja ikuisesti. Aamen. Ja nyt laulamme virrestä 170 ensimmäisen ja neljännen säkeistä. Kun kansamme on Jumala.
Osamme onnemme, ne heidän olkoon, vaan meidän iät on. Jumalan valta kuuntaan. Suomen lippu poistuu. Huomio. Thank you.